E8 ei ole suinkaan vitamiini, vaan mutkikas matemaattinen kaava, joka on pohdituttanut tutkijoita jo yli 100 vuoden ajan. Lähtökohtana voisi olla vaikkapa tämä pöydän pinta, joka on siis kaksiulotteinen, siis taso. Itse pöytä on kuitenkin kolmiulotteinen, ja kun mukaan otetaan vielä aika, on tämä tila tässä neliulotteinen palanen aika avaruutta, kuten sanotaan. Mutta 4 ei nykyisin riitä fyysikoille, vaan ulottuvuuksia on kaikkiaan 12 tai jopa enemmänkin. Emme vain pysty hahmottamaan niitä, ja siksi niiden ymmärtäminenkin on hankalaa. Ei ihme, että ulottuvuuksia ja niiden symmetriaa määrittelevän E8 ratkaisukin näyttää vain kauniilta kuvalta, vaikka pohjimmiltaan kyse saattaa olla maailmankaikkeuden perustasta. Kuva on kaunis kuin kaleidoskoopista katsoisi. Tämä on kuitenkin puhdasta matematiikkaa. Mutta mitä tekemistä kuvalla on maailmankaikkeuden, appelsiinien pakkaamisen ja suutelun kanssa? Aloitetaan 1800-luvun lopusta ja norjalaisesta matemaatikosta Sophus Lie. Hän kiinnostui jatkuvista symmetrioista. Palloa voimme pyöritellä ihan vapaasti. Minkä tahansa kiertoakselin suhteen, niin kuin maapalloa. Ja se säilyttää tämän pallon asemansa ja muotonsa. Sanomme, että tämän pallon symmetriaryhmä on jatkuva. Lien luokittelemat symmetriat ovat kolmiulotteisessa maailmassa palloja, munkkirinkeleitä ja sylintereitä. Mutta mitä suurempiin ulottuvuuksiin mennään, sen yleisempiä ne ovat. Atomifysiikka ja alkeishiukkasfysiikka ovat monin osin Lien-ryhmien ilmentymiä. Ennen supertietokoneita E8 on ollut laskennallisesti mahdoton näihin päiviin asti. 18 yhdysvaltalaista ja eurooppalaista tutkijaa käyttivät 4 vuotta yli 100-vuotiaan symmetrian ratkaisemiseen. Ryhmän avainhenkilönä toimi belgialainen matemaatikko Focko Duclos, joka ikävästi kuoli vain muutamaa kuukautta ennen ratkaisua. Projektin aikana 2 vuotta mietittiin, miten lasku saataisiin sellaisen muotoon, ettei tietokone tukkeutuisi. Toiset 2 vuotta menivät ohjelmointiin. Tietokonetta on käytetty näissä semmoisten laskujen tekemiseen, jotka periaatteessa voisi tehdä kynällä ja paperilla, mutta käytännössä siihen tarvittaisiin kaikki maailman ihmiset tekemään sitä koko loppu ihmiskunnan historiaa. Tuloksena oli 60 gigatavua informaatiota. Paperille painettuna se vaatisi 64 kilometrin alan, eli esimerkiksi koko Manhattanin voisi peittää pienellä printatulla E8-tuloksella. Mutta palataan kuvaan ja 248 ulottuvuuteen. Luku 248 sisältää nimittäin E8-salaisuuden. Aloitetaan me nyt kuitenkin maltillisesti tässä 2 ulottuvuudesta, eli tämän pöydän tasosta. Mehiläiset ovat tienneet aina, että paras tapa peittää pinta on kennosto. Jos haluaa peittää pinnan pyöreillä muodoilla, kannattaa matkia niitä. Jos nimittäin noiden kolikoiden keskipisteet yhdistetään viivoilla, niin havainnollistuu tällaisen hunajakennoston avulla, että tosiaankin kunkin kolikon suuteluluku, kissing number, on 6, eli kukin kolikko aina sivua, eli suutelee 6 muuta kolikkoa. Kun siirrytään kolmiulotteisiin palloihin, paras tapa on appelsiinien pakkaus. Johannes Kepler 1600-luvun alussa esitti sen arvauksen, että se tapa, millä ne appelsiinit pakataan niin kuin kaupassa, niin se on se tehokkain tapa. Siellä meillä on siis tällaisia kolmiulotteisia palloja, jotka vastaavalla tavalla suutelevat toisiaan. Nyt suuteluluku on 12, eli parhaassa tapauksessa 12 palloa koskettavat toisiaan. Mutta kun hypätään 8 ulottuvuuteen, suuteluluku on jo 240. Tässä on havainnollistettu, minkälainen kuvio syntyy, kun otetaan 8-ulotteinen pallo ja sitten kaikkien sitä suutelevien 240 pallon keskipisteet ja yhdistetään ne. Eli se on sellainen hila eli kennosto, jossa se peruskappale on tämänkaltainen. Ja meillä oli se mystinen luku 248. Tämä on vähän teknistä, minä hiukan oikaisen, mutta siihen päästään laskemalla 240 plus 8
kuin 248. Viimeisen parinkymmenen vuoden kuluessa on huomattu, että tämä samainen ryhmä itse asiassa liittyy fyysikoiden kaikkein rakkaimpiin kaiken teorioihin, näihin säijäteorioihin. Kaiken teoria on teoria, jossa pyritään selittämään yhdellä teorialla kaikki fysikaaliset ilmiöt. Albert Einstein oli ensimmäinen, joka otti elämän tehtäväkseen teorian kehittämisen. 1900-luvun lopun fyysikkojen suuntaus on ollut säijäteorian eri muodot. Säijäteoriat lähtevät siitä, että alkuräjähdyksen hetkellä olisi ollut 9-11 tai mahdollisesti jopa 26 aikaavaruuden eri ulottuvuutta. Yksi säijäteorioista on niin sanottu M-teoria, joka väittää yhdistämänsä kaikki teoriat. M-teoria on rakenteeltaan 496 ulotteinen. Ja tässä kohtaa E8 astuu kuvaan. Otetaan kaksi kappaletta E8-kkoa. Siis silloin saadaan kokonaisulottuvuudeksi 248, se on se meidän maaginen lukumme, plus 248, eli 496. Kaikki täsmää. Osoittautuu, että tämä E8 oli juuri se symmetria, joka siellä täytyy olla, että se teoria olisi konsistentti, siis matemaattisesti hyvin määritelty. Jos etsitään vastausta Goethen vanhaan kysymykseen, was die Welt im Innersten zusammenhält, mikä tätä maailmaa pohjimmiltaan pitää koossa, niin kuka tietää, ehkä se on tämä E8.